valmis. Yksi. Kaksi. Aja. Lähtö hyväksytään. Kolme pälvi tuttu hyvin liikkeelle. Yksi Valhalla vastaa sille. Kuusi Larvan Herta tämän kaksikon tuntumaan. Kiihdytyksen laukkaa neljä Sinnikäs laukalla. 14 Lyytin Leevi hyvin avaa takamatkalta. 13 Euro Valtikka ja etenee kolmatta kohti kärkeä. 11 Tyypyn Teho ottaa myöskin kiihdytykseen laukan. Kärjessä on kolme pälvi tuttu, takanaan yksi Valhalla. Hieman on niiden välillä rakoa, samoin on kolmas numero 6 Larvan Herta jäänyt ja 13 Euro Valtikka etenee jo sen rinnalla. Kolmatta etenee näin ollen neljänneksi, 7 Matamix on viidentenä ja avauspuolikas numeron 3 pälvi tyttö tahtiin 27,0. Kova avaus, 10 lähtö on 1,5 kierrosta matkaa maaliin, vajat 20 metriä on pälvi tutulla etumatkaa numeron 1 Valhalla, jota lähestyvät 6 Larvan Herta ja 13 Euro Valtikka, joka jatkaa edelleen kolmatta rataa pitkin. Pakittelee nyt Larvan Hertan kantaan, viidentenä on 7 Matamix, 1300 metriä matkaa maaliin. Sisärataa seuraavana 2 Tuurin peli. Ollaan kaartumassa etusuoralle ja kolme pälvityttö on vetänyt vauhdilla tätä lähtöä. Yksi Valhalla on tavoittanut sen ja etusuoraa tullaan 1000 metrin väliajaksi pälvitutun tahtiin. Ravataan 27-0 tasaista, 2-7 menty keulassa. Yksi Valhalla on johtavan takana, 6 Larvan Hertta kolmantena, 4-7 Matamikse, 5 Viuskun Viima vetää toista rataa ja laukalla 3 pälvityttö johto paikalta. Näin yksi Valhalla perii kärkipaikan. Hylätty 13 eurovaltikka, pitkä laukka. Numero 13 juoksu on hylätty. Kärjestä laukka on nyt puolestaan yksi Valhalla. Näin kärkipaikka vaihtuu jälleen. 6 Larvan Herta keurassa. 7 Matamix on sen tuntumassa. Hylätään numero 3 pälvi tyttö. Tuttu pitkästä laukasta. Hylätty numero 3. 2 Tuurin pelin johtavan takana. 5 Viusku Viima kiertää kolmatta takanaan. 9 Mylveri Jytky, jota seuraa 15 Eeti kolmatta rataa pitkin. Ja kärjelle kolmas puolikas aikaan 30,5. Vauhti on selkeästi rauhoittunut ja 15 Eeti heittää jo neljättä ja etenee vahvasti, kun viimeiset 500 metriä käynnistyy. Eetillä on hyvä vauhti päällä. 6 Larvan Herta on kärkipaikalla. 7 Matamix prässää sitä johtavan takana puolesta. 2 Tuurin peli. Hetken kuluttua 300 metriä matkaa maaliin ja kärjessä on 6 Larvan Herta. 7 Matamix on rinnalla. 2 Tuurin peli toisessa ulkona. Sen rinnalle on edennyt 15 Eeti. Kaadutaan loppusuoralle ja nyt on jälleen kärkihevosen vuoro laukata 6 Larvan Herta laukalla. 7 Matamix johtaa. 15 Eeti tulee rinnalle ja ottaa yliotteen kun on 100 metriä matkaa maaliin. 15 Eeti kärkeen. Sitten on 7 Matamix kakkosena, 2 Tuurin peli tulee kolmanneksi. Tämä menee numerolle 15. Eeti! Viimeiset 500 metriä 28,0. Ja kymmenennen lähdön voittajaksi numero 15 Eeti
Omistaja on Staalon Kojamoton Lohjalta, Anita Viitanen on kasvattaja, Jouni Törmänen valmentaa ja Olli-Pekka Hämäläinen valmentaa. Voittoaika uusi hieno ennätys 27,3. Lämpimät onnittelut. Ja tässä vielä 10. lähdön voittaja 2015 Eeti ja Jouni Törmänen. Tulojärjestys 10. lähtöön 15 Eeti, 7 Matamikse, 2 Tuurin peli, 15-7-2. Hampton Shoe Tour, Ordings Valley Mall, Lop, Tien.